Saa toimia. Saa toimia. Entä jos ei halua? No, Filmi seis. Kyllä me nyt halutaan. Rapula painaa. Ei oo krapula. Ei oo krapula. Me tarvitahan tuolta joku taas. Keppi. Haluatko sä olla keppi? Minä voin olla keppi. Ovimiehenä. Nyt on rynttämyllyä niin perkeleesti. Jumala. On muuten mylly. No, piti olla. Millä sä sait noin auto? Jaa. Käsin. No niin. Mistäkään? Mistä? Mitä? Ottaa kiinni jostain. Mistä? En mä tiedä. Se oli vähän sellainen mukava juttu. On muuten mylly. Ei lopu ilma keski. Ei. Viimeistä kertaa komppania. Meillä oli joku hyvä systeemi viimeksi. Eikö niin? Se oli vaan Meillä ei tiputtaa. ole ollut vielä ikinä tähän hyvää systeemiä. Voidaan tulla alhavaa tuota reunaa pitkin ja sitten kun... Mä voin olla täällä. No niin. Joo, on tulla vaan. Laittako renkaat pyörissä? Ei oo muuten ikinä tullut noin nätisti alas. Ei varmaan. Kyllähän tätä nyt tässä nostelisi. No niin. Mistä tätä ajetaan? Sieltä. Tää ei muuten tuu. Mihinkäs tämä jätetään? Tää pitäis olla kahva alempana. Sano vaan, jos tarvitsee auttaa. Kato, kinttukin välissä. Noin. Joo. Nyt mä teen sen tärkeän tehtävän, minkä sä annoit mulle. Tämä. Maalatahan tasan kerran, mutta silti Valtti halusi tänne telineen maalipyssyllä. Mistäs me löydetään vanha kunnon miljoonalaatikot? Mulla on kittiäkin, mulla on kittiäkin joukossa. Onko? Tuo ja... Miksi ei oo kahta samanlaista? No nyt ei sitten laiteta kahta samanlaista. Ei kyllä mä etsin toisen samanlaista. Mä muuten rupesin kuuntelemaan noita NCS:n uusimpia biisejä. On ne hyviä? Oh. Jaa. Silloin on oikeesti aivan hyvää tavaraa. Jaa. Ehkä... Se on vähän niin sanotusti kuultu jo ne vanhemmat. Juu, mä huomaan, että kun siellä on niitä valmiita listoja, niin siellä on pelkästään niitä vanhoja paskoja. Ei nyt paskoja, mutta... Niin, no vanhoja paskoja. Tarvitseeko se edes toista? Ei se tarvitse. Katso kun tuli nätti. Kattakko on hieno. Nyt saa tuosta vaan raataa. Vellit kyyttiin. Pitääkö mennä hitsaamahan, niin mä aloitan tällä tärkeimmällä. Itse. Pois. Nyt arpaastahan. Kaikki arvonnat pitää aina tehdä niin, että ne voi joku todistaa, että ei oo vilppiä. Mun pitää nyt vain etsiä, että kuka on arvannut oikein. Häkekkä kaikki. Mä ensin vastata, mutta mä en sitten Ei, viitin. mä ajattelin, että se ei oikein reilu. Arturille pikku erityismaininta. Sillä oli paras. Se laittoi tätä penkkiä. Aika lähellä. Ei, mutta ei ihan vielä mennyt. No niin. Mikäs täällä on homman nimi? Ei arvottu tikkaa heittämällä, koska ei siinä mitään järkeä, kun mä kumminkin osaan heittää mihinkä mä haluan, niin ei se oikein arpomista. Nyt arvotahan se että kuka voitti lippiksen ja tarran. Kekka arvasi oikein. Mä kysyin, että mitä Instas, että mitä me tehdään tänä viikonloppuna. Ja se oli se vähän niinku se koko pointti oli siinä, että se on aivan täys vitsi se asia, koska me ollaan puhuttu yhtä asiaa tässä viimeinen vuosi ja se on maalaamista. Ja jumalauta se tapahtuu tänään.
Nyt on maali. Puhelinkin on täällä. Maalia on ja kaikki on nyt sitä varten. Valtti hitsaa vielä viimeisiä tuolta ihan pari juttua. Ja sen jälkeen mä jotain eilen siivosin ja näin. Ja sitten tuo Moilanenkin tulo, niin suojatahan, huputetahan tämä parvi. Tää on niin kätevä, kun tässä on tää parvi, niin huputetahan tämä ympäriinsä ja muovit laattiahan. Ja sitten Valtti rupee maalaamaan. Niin, vähän ohi aiheen periaatteessa, mutta ei kuitenkaan ihan oikeesti. Mä käyn niin hitaalla, mutta ihan sama. Niin mä kysyin, että oikein arvonneiden kesken arvotahan lippis ja tarra. Ja kyllähän siellä nyt, niin kuin mä sanoin, oikein vastanneita oli enemmän kuin väärin vastanneita. Mutta oli myös väärin vastanneita. Ja edelleen se propsit sillä Arturilla, se oli vitu hyvä se penkki. Ja mennään penkkiin, mutta ei nyt ihan vielä. Niin nyt arvat on siellä ja nyt Valtti saa nostaa. Valtti! Nosta. Roni. Roni voitti. Mä laitan Ronille viesti. Ronille tarrat ja... Joo. Tää laittaa viesti, koska ei mulla tässä oikein muuta tekemistä nyt vielä. Onko mulla joskus ollut jotakin tekemistä? Laitatko nyt Ronille, että sinä olet nyt voittanut? Laita. Onneksi olkoon. Laita. Mulla on vähän toimeton olo. Tällainen virtajohto pitkä, mikä menee tänne. Se tulee ja sitten you know? Mistähän mä sulle roikaksi nyt muuttuusin? Ei, kyllä mä tiedän itse asiassa. Mä ajattelin, että täällä on roikka. On täällä roikka. Sieltä nyt tuli roikka. Huhhuh. Ja siinähän se kela on. Siinä se on. Se, joka oli siellä hallilla. Ai tässä on jo. Mikä tää toinen on? Mikä toinen? Kummalla mä hion? Mitä? Tämä vai tuo? Se, mikä siinä on kiinni. Sitten startti siinä on. Painat sen pohjaan. Se on. Sitten siitä saat säätää. Joo, kovaa laitettua kuule. Ei ovat täystehoa tarvikkeet. Puoli. Sitten on hyvä. Se on vähän korkealla nuo. Juu. Pitää vähän varmaan hamaroida. Juu. Tai sitten vain. Ai vittu mikä käry täällä pian. Ei tätä onneksi niin... Ai niin, niitä hengityssuojaamia olisi pitänyt ehkä hakea vähän lisää. Mulla on 2 tuolla ja Valtilla on oma. Ehkä tossa koski äsken. Ei tää oltu. Näin. Tää on jo hiottu kyllä, mutta... kertaalleensa, mutta onpahan... Voi, kun on nyt likainen huppari. Mä vähän nyt. Joo. Aika huva. Onpas täällä hiljaista ja rauhallista, kun Valtteri ja Moilanen ei ole vielä. Niin on. Kyllä se kun sieltä tuloo, niin rupeaa taas. Niin on. Kun on saanut... Ei vittu tuota ei voi laittaa video. Kaiken aikaa tulee vaan jotakin, mitä ei voi sanoa videolla. Hui.
On kyllä aika. Nyt leimahti oikein. Joo. Meidähän. Onneksi tää on aika nopeaa. Niinku sillä ei ohitti. Pikkuhuili, pikkuhuili. Mitäs sulla siellä on? Joo. Propanoolia. Propanoolia. Enää. Seko on hiottu nyt. Oh. Joo. Kaikki on hiottu. Justi. No. Oishan tuolla voinut käydä vielä lävitte vielä tuon katon Niin. Mä kävin. tuolla koneella. Mä kävin sen kerta. No sitten. Kerta sellainen. Vielä. Sillain. No aika lailla joo. No, eikö se pidä? Tuolla muuten hei. Niitä. Mulla on sulle surprise. Mitä sä haluat? Mulla on sulle surprise. Mitä? Surprise. Surprise! Surprise. Mikä surprise? Tää on tällaisia. Hioma tällaisia. No mikä minä hiot? Jos on jotain paikkoja. Ei oo. Täällä on. Tuli heti hyvä. Ei kiillä yhtään. Tarttuu maalikin jopa. Joo, että ei ollut palmapäivää, vaan meillä on kotoosapäivä tänään. Mikä on? Kotoosapäivä. Siellä on hyvät ruuat. Onko käynyt ikinä kotoosassa? Kotoosa. No tänään käyty. Se on ainakin arkisia, se on lounas, mutta sitten siellä on burgeria ja kaikkea. Ne on tosi hyviä burgeria. Niinku enemmän johonkin pantsavilla tyyliseen eikä grillityyliseen. Niinku burgeri, sellaisia tosi hyviä. Pitääkö pistää pikkusen rauhat tuonne oviin? Joo, laita. Joo, ja mä voin täältä kanssa. Hyi saat! Ulos. Ei saatari. Onko se tehnyt jotenkin rankkaa? On kyllä kova katko tossa. Oh. On kyllä, ei saatari. No, ei enää, no ei voi sanoa, että ei enää paljon, mutta Ai että sitten alkaa se maalinkeri. No siinä ei enää, sitten on pakko pitää suojaa aivan niinku. Mulla on jo nälkä. Sama. Oi saatari. Me ollaan täällä loppuun Juu. Ei enää mennä Valtin olla siellä. Antaa, kyllä se siellä pärjää. Sitten kun loppuu tuo äänen tuleminen, niin pitää käydä vähän katsomassa, onko se pökeiritynyt. On hiljainen aamupäivä. No, moilainen tulo, niin saadaan vähän asiaa. Joo, eikö se siitä? Sitten tää näyttää hyvältä. Tauko. Tauko. No tää on jo melkein niinku hyvin prepattu. Tää on niinku sun parasta työtä tähän mennessä. No. Voi että kun. Voi. Kuinka paljon huokailuja tälle videolle tullut? Kaiken aikaa. Oho. Niin kauan kun moilainen tuloo, niin kuunnellaan vain noita valtin. Joo, sitten moilainen saa rupea sekoilemaan itse sitten. Oh. Sopii hyvin tähän biisiin. Vittu. Vittu kun on kuumaa! Saatana! Kristus, mä haen ne patakintaat tuolta. Patakintahat. Joo, pian on medium rare vasen käsi jo. Nyt on Telvinin patakintaat. Kristus, nää on ihan jääkylmät. Nyt on mukava päästä. Aika massaa. Massa täällä palaa. Taas. Oh. Ja sitten taas. Tää on vähän tällaista. Vähän raskaan puolesta. Imuroidaan.
Ei jumalauta. Oi jeesus, voisiko se serkkupojan kaveri voisi tulla? Kova homma. Pitää puhallella. Kova homma. Ei jumalauta. Älä muuta sano. Ai. Siitä jos tarvitte ikkunanpesijää, niin laittakaa Tuomakselle viesti. Älkää laittako. Älkää laittako. Miksi tää on aina tällaista? Mikä siinä on? Ja tää on niin motivoivaa, kun mä tiedän, että tän pitää tehdä vielä uusiksi. Mennään läpi, niin vielä eri aineilla. Vähän palaa. Jep. Kyssäri. Kyssäri. Mikä? Ei mitään. Jatka. Kyssäri, että kuinka hyvin sä oot ottanut massoja vai? Pitääkö avata vähän ikkuna? Onko tuo vähän niinku sellainen vai kannanotto siihen, että kun mä putsaan niitä vai? Välillä mä mietin, onko tässä mitään järkeä. Tää. Pitää siirtää tää toiselle puolelle. Jää. Tää piisaa. Sitten yksi tolpan vahvike enää ja sitten on hitsattu. Seuraava auto hiekka puhalletaan ennen. On jo ihan jonoksi näitä seuraavia autoja. On. Pikkasen vielä tällainen vehkeenimpiä. Ruikki. Koska serkkupoika tulee. Aina vaan puhalluttaa. Aina vai? Tauko. Miksi tuolla on kipinää tämä? Valtti, onks tuo normaali? Häh? Että toi lyö kipinää tää maadotus. No vittu mä ajattelin. Hinkkaa vähän sitä maadotusta. Mä ajattelin kun räkii niin välillä tollain, just että ei saa maadota kunnolla. Aivan lämpöinen tämä piuha. Käy pihalla. Pitäis olla joku hengitysmaski. Mä käyn katsomassa, onko kaffinkeitin mihin mallissa. Että onko siellä edelleen 5 vuoden takaisin purut vai saataisiko me kaffi? On muuten kömyä. Oh. Oi voi. Suodatinpussikko on maailman loogisimmassa paikassa. Onneksi mä otin niitä lisää mukaan. Nää. Millaisia maskeja sä olit ostanut? Ne on niitä sellaisia perusmaskia. Mä en tiedä, vois kyllä, jos kävis maitokaupassa hakemassa kaffimaitoa ja sitten niitä maskia lisää. Tai jotakin vähän parempia. Käydäänkö me maitokaupassa ja rautakaupassa? Mitä se rautakaupassa? No niitä maskia. Jaa. Me jätetään sut hitsaamaan. Mä laitoin kaffin keittimään.
Joo. Oho. No niin, mihinkä lähdetään? Nyt mennään maitokauppaan. Ei mentykään. Saatana kun tuli luja. Tuli kyllä aika reippahasti. Missä on jarruvalot päällä koko aika. Maitokauppa ja rautakauppa. Joo. Se on tämän hetken agenda. On. Meillä ei ole oikein mitään käyttöä tuolla hallella. Tai sulle on käyttöä, mutta mulle ei ole käyttöä. Odotetaan, että Valtti saa hitsattua, niin tehdään jotakin hyödyllistä ja haetaan kahvimaitoa. Ja mitä sieltä rautakaupasta piti hakea? Maski. Jaa, maski. Joo. Niitä nyt ainakin. Joo. Ja katso, jos tähän turvavyölenkkiin, niin on tihiä kiertää sitä mutteria. Niin kuin apparin puolelle, niin laitetaan ihan sellainen yksinkertainen, pitävä, mutta yksinkertainen ratkaisu. Että ei tuollaisia aivan niin kuin, mitä nyt säännöt vaatii, että nyt kuskin penkillä on, niin sillä lailla, että pysyy, mutta että ei nyt ole niin. Ja tuo on erikoista, mä en ymmärrä mikä näissä on idea. Ne on ihan, mistään tätä ei oikeastaan mun mielestä huomaa. Ne kuskin penkit tai kuskin puolella olevat, niin ne on FIA hyväksyttyjä. Ja sitten on sitten nämä apparin puolelle, niin nämä on ei FIA hyväksyttyjä. Ne on ihan samalla asia. Mistä ne erottaa? Mä en muista, oliko niillä edes hinnan ero lopuksi. Mä en oikein. Joku fiksu voi taas kommentoida. Nee. Ja mikä siinä on pointti? Miksi ne kaikki ei voi olla vaikka niitä FIA hyväksyttyjä? Jos vielä hintaakaan, niin kun puhutaan, että tämäkin, niin maksaako tää 2 vai 3 euroa kappale? Ei ehkä sitäkään. Se oli siinä. Tämä on kaikki vain samalla asia. Mistäs me nyt keksittäis? Mä vähän haen tällainen, että jos... Ei vissiin oo nyt sellaista. Olisiko nämä ollut hyviä tähän? Mulla kyllä on jo. No, otetaan niitä maskia. Tai katsotaan, onko niitä jotakin. Olis noita. Enkä mä vain näe, vai eikö oo sellaisia oikein, mikä Valtilla on? Jaa. Vai että sellaista. Otetaan nyt edes näitä. On edes jotakin. On se nyt parempi kuin ei mitään. Hallo. Hei, onko se kaupas vielä? Oo. Ota nyt jotain juomistakin samalla. Joo, mä otan. Minkälaista? Ei oo väliä. Jotakin. Jotakin vai? Joo, mä otan. Hai hai. Hei. Valtilla oli jano. Se halusi juotavaa. Mitä se halus? Ei kuulemma väliä, mutta juotavaa. Kahvi, maito. Niin. No. Tuollaiset. Joo. Kiitos. Maitoa. Ehkä tuonne kauppaan ei enää vittu mennä kameran kanssa, on niin paljon ihmisiä. Voi tulla jo vähän ehkä katseet. Tauko. Jumalauta. Mikki lähtee. Sä vieläkään oot tyytyväinen siihen? Sitten kun vähän lähtee pois, niin ei vittu kun ei mikään kelpaa. Mä yritän olla nopee. Vittu. No vittu tää on kiiltää kuin papin kulli vielä. Mä joudun sen taas saatana pussata. No. No joo.
Onko hitsailtu? Ei oo hitsailtu. Saatana. Ei oo vielä hitsailtu. On. Ei oo. Miten niin? Ei nekin vielä. No. Täällä on Pepsiä. Joo. Tääkö kaffipaussi? Ei siellä mitään kunnon maskia ollut. Mä nyt otin näitä. Wow. No niin, kaffipaussi. Vai hieksa sen vielä loppuun? Eikö se nyt oo kaikki hiottu? Joo. Vähän vois käydä. Mä käyn vielä toi ikkunan ympärystä vielä tolla käsi. Saa vähän paremmin se. Missä on kaffia? No niin! Hommat jatkuu. No joo! Mitä? Nyt on hitsottu! Onko? On. Onko ne valmiit? Joo. Oikeestiko? Onko tosissas? Joo. Eikä. Juhu! Mun mäki itken. Ai. Onko nyt se hetki? Mun mäki itken. Ai saatana! No niin. Tom. Nu ska vi köra. Vad fan gör du? Tuli vähän mittapaulaa. Jumalauta. Kato, mä tein vain tän näin. Sä teet sen nuo. Jaa. Nytkö saa ruveta putsaamaan? Nyt saa rupee putsinkia ja Joo. mä vedän ton hitsovehkeen tuonne sivuhun ja. Tää on muuten aivan Jeesuksen vaikeaa nyt. Ei saata. Joo, mukavia hommia. Minkä se serkkupoika on nyt jäänyt? Ei tiedä, se on jäänyt. Eikö se ole pitänyt vai? Serkkupoika. Annaks sä mulle mattopuukon tai jonkun? Joo. Venttapoliitte. Matten pokken. Pienempi puukko. Mikään ei kelpaa. Onko täällä pienempää? Tää on varmaan hyvä tää tai audio tosta, kun mä läähätän kaiket aikaa tähän mikkiin. No, ehkä mä saan tällä. En mä löydä. Älä löydä. Anna olla. Mä anta olla. Aivan hyvä tuli noista hitsosaumoista. Joo. Vähän nyt nää sivut ne oli tollasia, mutta No. eikö se nyt kelpaa? Joo, se kelpa. Mä vedin niinku oikein hitsarit tekö, että mä vedin pohjasauman tuonne ja hioo sen ja täyttöpaskat sinne. Tai en mä tiedä tekeekö ne hitsarit niin. Nyt kun hitsarit kattoo, niin toteet ei vittu. No, mutta sä teit nyt. Mä tein nuo. Eikö se nyt Joo, sä teet sen nuo. Ja sitten niin hitsarit laittaa, että kirjoittelee sinne, että ja sä teet sen nuo. Joo. Ai. Säkö jo suunnittelet? Joo. Pysyyköhän tuolla tuo. Tässä vain sitä mietiskelin. No, ehkä se pysyy. Lähesty tähän kaiken aikaa. Kyllä tämäkin oikein käy työstä. Onko sulla jotain tikkahia? Ei. Ei! Ei. Pitääkö hakea? En mä tiedä. Vai tuuko se olkapäille? Voin mä tulla. Niin laitetaan toi. Joo, tossa koskemassa. Sehän on valmis. Se on valmis! No niin, nyppä ylös. Okei. Nyt lähdetään. Mihinkä? En mä tiedä. Nostetaan tuonne ylös tavaraa ja... Eikä minä. Vittu, pitääkö oikeesti hakea tikkaat nyt?
Eli sitten mennään. Sitten nyt on urakka päällä. On. Maalourakka niinku jakellaan. Tuokaa se moilainen vaan kattamaan. Se ei kerkiä mitään tekemään. Milläs vitulla tuonne ulttuu sitten? Nousta seisomaan. Vaihdat. Oi! Tää on vähän tällaisia sitten. Okei. Kato se mut ollaan nyt. Onko sulla siitä puukkoa? Justi näin. Kokeillaan uudestaan. Sitten silmä. Mihinkä asti me mennään? Vittu mä varmaan vielä flipattais. Eikä siitä. Vittu. Se pitää kumminkin, ei oo pakko edes sieltä astiaa, mutta No se on nyt tuolta asti. mulla on tärkeä tehtävä tässä tiimissä. Ihan tyhjä rengas muuta. Mitä vittu? Oi vittu. Onneksi se on vain alhaalta. Niin, sentäs. Tosta ei nyt kyllä tuu yhtään mitään. Ei tuu. Katsotaan kuinka paljon tää aukeaa, jos on vaan... Ei tiiäks mitä, vedetään toi loppuun asti ja... Vedetä. Otaan! Ai. En tiedä kuinka tää pysyy, mutta... Oi. Just kun sanoo siitä. Jumalauta, tääkin varmaan tippuu täältä näin kun maalaa ja suoraan ton maalin päälle sit kun... Saa nähdä kuule. Laitatko sä sillä teipillä sitä? Joo. No, jos ei muuta, niin tuli hienot verhot. Tuli. Nuo. Mikäs sun suunnitelma on? Hehe. Nyt tuntuu, että nyt menee vituuksi täällä. Ei varmaan oltu siitä aivan. Ei vaan mennäänkö näin päin nyt Niin. vetää? Joo. No sähän oot fiksu kaveri. Voi vittu, nyt se on jo sieltä aivan. Se on vaan vähän ruuvalla. Jauha. Kenenkä mielestä tää on hyvä niin kuin keksintö? Ne, jotka osaa käyttää sitä. Ei vittaa, repes jo. Ei vittanut jo, ei. Mitenkä sulla on? En minä tiedä. Laita nyt, käännä nyt se koko rulla siitä nyt. Laita teippipuoli seinään päin. No se teippipuoli on nyt jo kiinni tuolla. Miten tuo olisi mahdollista? Mä en jaksa tätä. Hehe. Nyt se kannattaa kuvata toiselta puolelta. Täällä on. Ei vittu, tästä ei tuu mitään. Melkein. Mistä kohtaa? Ai vittu. Odota vähän, mä otan ton jakkaran tuosta. Tää on oikeesti, tää on tyhmää touhu. Odota nyt kun mun... Oi vittu, saatana! Perkele! Mitä tapahtuu? Saanko laittaa teipin? Laita. Saanko laittaa? Laita. Kiinni, kiinni. Mihinkä? Tuosta. Siinä, just näin. Hyvä. Jättebra. Oi, just. Otetaan vähän lisää. Vittu niin rullalla tää jo, et en tiedä. Aina laitan näin. No, pistä pari siihen. Sitten. Onnistuuko? On. Iina. Täällä. Ai, odota vähän. Siitäkö? Joo. Iso reikä tuossa. Mitä? Täällä on iso reikä just tuossa. Onko? Joo. No niin. No, mutta sais edes sitä nyt esti vähän siihen, niin... Onko se lopun jo alhaalta päin? Eikö? Ei oo pituutta kasvanut, vaikka onkin. Ai.
Jääkö se nyt lyhkäiseksikin kaiken lisäksi? Vähän. No, se on hyvä, että vähän ilmaa haukkuu. Nyt on kyllä ahras paikka. Ei Jeesus, nyt en kyllä... Nyt pitää venyttää. Nyt en tiedä. Minä. Joo. Joo, siinä just villinpää. Odotan vähän. Nyt. Ai se. No onko? Sitten pikkusen tänne vielä pidemmälle. Seinään päin. Saa nähdä kuinka siinä käy. Riitäkö? Joo. Eiänkö? Ai Jeesus. Oh. Mä en kehtaa enää ehdottaa tahanko mä tikkaan. Sehän tuli hyvä, ei oo enää kuin toinen puoli. Mitenkäs sinne ulko? Ei tiedä. Saanko minun hakea ne tikkaa? Anna teippiä vähän, niin mä laitan täältä päästä kiinni edes vähän. Mene tuolle toiselle puolelle. Okei. Okay. Niin painellaan tää kiinni. Niin. Tuli vähän piukka. Joo, se on hyvä. Fuck. Mistä lähti? En mä tiedä. Oi vittu. Tääkin vähän niinku sellainen, tää on paperilla, tää oli paljon helpompaa olosta tämä idea. Kätemme koskettavat. Vittu kun hyvä tulee. Millähän tuonne outtu? Teipataan tuo alle toinen tähän. Mä laitan anna päälle. Mä laitan nää tiukalle täältä alhaalta ja sitten saa ton paineltua, kato sitä vasten. Tässä pitää melkein ottaa tästä näin. Upiaa. Alkaa niinku näyttää siltä, että kyllä me maalataan. On tämä kyllä perseestä. Voi vittu, meillä on tää kompura täällä vielä. No. No, sekö jää tänne puolelle? No, ehkä. Tää on siinä. Huhhuh. Vieläkin puolelta. Mikä se meidän moilasmies on jäänyt oikeesti? A few moments later. Räjähtää tänne. DJI. Tultiin räjähtää tänne. DJI. Käydäänkö katsomassa? Vai onko se poikes? Ei! Lisää maalia! Käydään. Tuo tulo on hieno. Se on aivan kotoisen näköinenkin jo. Oh. Vähän vielä. Kyllä tuota vain menöökin tuota. Riittääkö se edes tää sisäpuolelle? Riittääkö se sisäpuolellekaan? En mä tiedä.
Hieno väri tuloo sisällä. Tämä on hyvä. Kyllä tuli hyvä valakoon. Nyt on niinku loput valakooset. Onko? Oi vittu. Ei vittu, tämä ylikuumenee vieläkin. Voi vittu mä sanon. Pitääkö käydä pihalla? Joo, tuo on kyllä mahtava. Tai molemmat on mahtavia virityksiä kyllä, täytyy sanoa. On vähän pettynyt vain tuohon. Joo. Device overheated. Jotakin paskaa. Joo, saatari, meillä ei maalit riitä. Yllättynyt pari on. Valakoonen maali ei riitä. Joo, ei riitä. Valtilla meni viimeiset valakooset ruiskuhun ja sisusta on maalaamatta vielä niin kuin ainakin puolet. Ja no vähän alle puolet. Ja sitten se perälossin alue niin kokonaansa. Ei mikään suosi. Pitää nyt sitten suojata se vielä uusiksi, koska punainen riittää. Se on varma, sitä on 2 purkkia. Tuonne meni vähän niin kuin väärinpäin, kun ei tuota punaista lopuksi edes mene paljon. Mutta tuota valkoista taas menee. Niin tuonne oli vähän nyt väärin ajateltu. Vaikeuksien kautta voittaa. Joo, kun se meidän Moilanen ei ole vieläkään tullut. Ei näin. niin. Kello on pian 4:30. 4:30 se soittaa, että hän tästä aivan justiin. Mutta kun se olisi vähän ennemmin havainnut ja olisi Hartman ollut seinällä vielä auki, niin se olisi voinut tuoda sitä maalia lisää. Ei. Mutta pitää ne vain suojata sitten uusiksi, kun se saa ulkoa maalattua, niin suojata ne kaikki punaiset, että se saa sieltä sisältä maalattua vielä ne valakooset uusiksi. Tai loppuun. Moilanen saa sitten itse toimittaa, että mihin se on ollut. Moilanen saa kyllä ihan itse kertoa, mihin on ollut. Onko? Onko siellä maha, mihin painitahan? Ihan livenä muuten otetaan sitten tää ihan niinku... Se juo kaljaa! Nyt saa kyllä ihan suoraan itse tulla heti antamahan pikku live-kommentit, että 10:30. Mä oon tästä ihan just. Kello on 4:30. Nyt on pojat semmonen juttu, että eihän tätä enemmän. Ei Jeesus. Mitä tähän sanoo? Käsittämätön kaveri. Mä en jaksa enää. Moilanen otti vähän liikaa kirjaimellisesti sen, kun mä sanoin, että mä lämmitän saunaan tämän. Joo. No niin. Semmotti. Tää meni yhtä putkeen kuin tuo Jeesuksen pääsiäinen. Tätäkö? Nyt sä ota sä toi, mä en enää tarvitse. Se on kattokaa sillä lailla, että muuttuvia tekijöitä löytyy. Joskus pitää, kun se kestää vähän kauemmin sitten. 9-10 välissä piti olla hallilla ja sitten piti olla 11 ja kello on 4:30. Ja arvaa mitä? No. Meillä ei riitä maalit. Ei riitä maalit. Valakoosta on Mutta viimeiset ruiskus ja jää puolet sisältä maalaamatta ja se peräluota kokonaan. Punainen riittää. Mutta nyt pitää sitten, kun se on maalattu, niin me yritetään suojata se vielä eri päivänä ja se kaikki on punainen, että se saa maalattua loput valakoossa. voi pojat. Punaista on periaatteessa liikaa ja valakoosta. Kyllä tämä auto on nyt vaatinut sitten. Mitä kaikkia? Rahat, maine ja 2 Sitten joku vielä kysyy, että minkä takia täällä juodaan olut. Tuu nyt katsomaan miltä täällä näyttää.
En mä voi tulla sinne, kun tuo räjähtää koko mesta, kun mä tuun tupakin kanssa. Kuulu mitään, mutta kun... Kaikki työ hukkaa heitettyä sen jälkeen. Vankka on kömy ainakin. Popcornia. Piti olisi saattanut jotakin matkaa evästä olla. Nyt kukaan nyt lähde hallille tyhjän mahan kanssa. Mä en niinku... Tää on kato erikoismiehillä on erikoisevät. Tää on vähän niinku se yksi vitsi, jos tähän nyt jonkun vitsin haluaisi heittää, niin tuo poika kysyi isältänsä, että minkä takia äiti hyppii aina alasti sun vattan päällä, niin sitten isä sanoi, että kun iskällä on niin paljon ilmaa mahassa, että se tyhjentää niitä ja sitten seuraavana iltana taas sama homma, niin se poika meni sinne ovelle ja huiti sille äitille, että älä turhaa viitti, kun naapurin ämmä tulee huomenna aamulla ja puhaltaa ne ilmat takaisin sinne. No niin, kiitos näkemiin. Moro! Sanotaanko näin, että on ollut vähän rankka päivä? Vaikka sama. Niin. Ostakaa nyt näitä vitun lippalakkeja, että me saadaan maalia ostettua. En mä... Hei. Tää on kuin huonosta saippua sarjasta. Rupiaa olemaan. On kyllä hieno. On. On kyllä tää aika... Mitä tuo batteri hiittää tuon? Kuuluuko se? Kyllä huomaa, että on oltu maalisumus täällä. Oh. Kaikilla vaan. Kyllä munkin nyt joku jälki pitää jättää, jos mä otan tuosta kiinni. Sä oot värjännyt hiuksia. Joo, tuo aikaero vähän hittas. Mä olin reissussa. Jurva ja Lapuan aikaero aika ison. Jatkakaa te. Niin kehu, että iltavuoro tuli töihin nyt. Et mä vissiin maalaan sitten sen loppupäivän. Joo. Mitähän tää nyt sitten sanois? Mutta sulla on ruokatauko saman tien. Oh. Niinhän se menee ihan niinku päivätöiskin, että toisiksi paras hetki on se, kun pääsee syömähän ja paras hetki on se, kun lähtee portista pihalle ja päivä loppuun. Näin se menee. Tästä tulee kyllä hieno. On kyllä siisti. Tuolta nyt jää vähän uupumaan. Joo, vähän. Mutta saanut vähän osviittaa, että minkämoinen tulo ja punaista pintahan sitten ruokatauon jälkeen. Syömään. Ruokatauko, juomatauko. Vedetään vähän happea. Onhan tässä nyt jo tehtykin. Onko se maalarilla sanottava? Oho. Oli vähän vauhdikas aamu kyllä kieltämättä. Sä oot tehnyt koko päivän. Mä sanon sulle, että pitää vähän tos nopeaa ennen kuin lähtöön. No tuo ei ole nopeaa. Ei ollut, ei. Ei se mutta sitäkin. Mitä? No oli siinä vähän tuollaista auton kanssakin pientä ongelmaa. Mulla lähti autosta ahtoputki ampui itseensä irti. Sitten piti tehdä Lapua ja Seinäjoen välissä pientä ahtoputkiremonttia. No sitten kun sai sen kiinni, lähti ajamaan, niin turpo lopetti toimintaansa. No sitten mä sammuttelin autoa siinä hetken aikaa ja käynnistin uudestaan ja sitten se rupesi toimimaan taas. No sitten katos sähköt. Ei toiminut valot eikä vilkut. Akunkenkä oli vähän jäänyt löysä. Niin se vähän herjas sitten siitä. Ei sen vakavampaa, kaikki saatiin kuntoon ja sitten kun mä pääsin vihdoin viimein kotiin, niin sitten piti odotella vielä, että kyyti tulee, että pääsee tänne näin. Joo. Mutta nyt mä oon täällä. Mutta nyt sä oot täällä. Ja se on pääasia. Oh. Ei jäänyt aivan tyhjäksi tämä käyminen. Ei. Eiköhän se nyt ole huomattu, että kuka se
Kuka se huumoripläjäyksen tähän talliin tuo? No. Niin kuin sanottua, jokaisella meillä on joku rooli tässä. Mutta multa just kysyttiin tuossa, että kuka tästä rupeaa ajamaan. Ei sekään ollut vielä selvää. Joo, ei. Että kai tässä on vähän kaikki vielä auki. Ei kai sitä ole päätetty vielä. No ei varmaan. Sitten kun mennään ensimmäisen kerran testiajolle, niin vedetään pitkää tikkua, ajetaan aikaa, että kuka ajaa parhaiten, niin tietää sitten siitä, että kuka rupeaa ajamaan. Niin joo. Loogista. Mitähän tähän nyt sitten enää sanoisi? Ei kai tää nyt kannata enää sanoa yhtään mitään. Kyllä musta tuntuu ihan siltä kanssa. Mulla repes housta. Oliko kanki läpi? Montakin reikä. On näin. Ei oo kuin yksi tuollainen, sekin on hyvin pieni. Tää on muuten ensimmäinen video, minä meikäläisellä on oluttölkki kädessä. Ei varmana oo. On! Joo. On! Musta on tullut aspolutisti. Mikä? Aspolutisti, joo. Ei juo enää alkoholia. 0,0. Ja ihmisen on hyvä olla. Mutta kyllähän se nyt pojat on oikeesti sillä lailla, että jos sulla on 0,0 kaljaa, niin se on sama homma kuin katsois pornoa radiosta. Tunnelma on sama, mutta ei se oo yhtään hyvää. Tämän päivän jälkeen saa lätkästä se K18 leima. No me just sitä mietittiin tosta, tulookohan näihin K18 leima näihin. No ainakaan nyt mitään ainakin tulo. mainoksia ja sponsoreita on ihan turhaa odotella kyllä. Että ne on, se juna on mennyt jo. Joo, ei, joku Suomen komediakeskus voisi varmaan ottaa yhteyttä. Kyllä, tämä on tehty lapsille. On. Joo, täällä on joku muukin. Kotoosa. Siinä on kisakire Fiesta, herran jestas, kato. Kire on kyllä toi kuski. Nosta housuja tai laske persettä. No ei kai. Mukava nähdä. Tuutko sä se kaljan kanssa? Eikö mä sattunut? No mä jätän tämän auton. Kameran kanssa. Mä en tiedä Ai niin joo. Olisikohan ne pitänyt jättää autoa? Jätetään nyt ehkä, ei vittu viitti mennä. Mennähän me nyt kameran kanssa sisälle, tässä on sen verran kuuluisia. Tai ne mikit nyt voi olla. Kai ne mikit voi olla. Ei vittu. Mennähän nyt. Mennään nyt ruokailemaan rauhassa. Mennään, jätetään nyt. Mennään nyt syömään. Joo, heippa. Katsotaan pian. A few later. Vielä päästiin hyvin pois autosta. Edelleen sama karhu. Ei oo sama. Voin kertoa, ei oo sama. Tervetuloa. Vois kyllä poltella. Joo, mutta ei tää sisällä viitti, nyt kun räjähtää. Tultiin räjäyttää tää mesta. Vittu, mun popcornit on täällä. Näin on. Näin on nännipihat. Vai miten se meni? Niin, musiikkia piti laittaa. Tärkeimmä testi. Mitä laitetaan? Hissimusiikki. Ei ollut hissimusiikki. Mr. Kaljaman! Mr. Kaljaman! Hei Kaljaman! Haluatko sä homma? No, Ollas hyvä. mitä sä haluut? Toi ja katto. Tai oikeastaan kaikki nämä. Niinku pyyhkiä sillä läpitte. Se sitten varoitus, se haisee aivan vittumpaa. Älkää sitten pyyhkää sen niihin turvakaariin. En tokikaan. Pääsi Moilainenkin tekemään jotakin. Kyllä mä oon tänään kuule pojat tehnyt jo vaikka mitä. Kyllä se on tullut selväksi. Osaisinko mä maalata sen verran, että mä osaisin itse tämän tällä viikolla, tai tulevalla viikolla, niin ehtoosin tilata. Saa laittaa kuvan, kun tuo on aivan pitkin vittuja niin Valtterille, että no niin, tuli hyvä. Valtteri, yrittikö sä pyyhkiä tuon pöydän? On jännä nähdä, kuinka tässä käy.
Ja tää nyt rupeaa näitä perinteitä tulemaan. Perinteiset tanssivideot, perinteiset vitsiosiot. Ja... Aitous ei oo myynnissä. Ei. Mikä on myynnissä? Mun auto. Ostakaa auto. Mitsubishi Outlander. On hyvä. Oliko nyt niinku, tilanne oli nyt niinku se, että jääkaapissa on lisää olutta? Siellä on olutta. Hyvä. Ei sillä ihan kaverin puolesta kyseli vaan. Ei kerrota kellekään sitten. Otetaan täältä salaa yksi olut. Ei kerrota kellekään. Se tekee. Voi kattokaa nyt. Tää on nyt tällaista leikkaa liimaa homma. Tää on se sun leikkaa liimaa peli. Ei, mulla se tapahtuu vaan pellin kanssa. Aivan. Mä en näitten kumien kanssa pelleillä, paitsi että tää on muovia, mutta kuitenkin. Et oo kumien kanssa pelleillyt. En oo. Syöttölapaan. Joo. Moilanen kiittää. Hyi, ruma taklaus. Pidäkö taas? Häh? Häh? Lähdetään radalle. Joo. Tuo on kuulunut mitä muuta kuin rada. Koko ajan piti vaan nostaa vähän äänenvoimat kun... Joo, silti mikään ei muuttunut. Rada. Mitä sä sanot? Lähdetäänkö radalle? Joo. Lähetä. Selvä. Miksi tää menee aina tämmöiseksi tää En mä touhu? tiedä. Tai ryppäämiseksi vai? Sitä se on ollut kaiken aikaa. Just mä sanoin, että tuo on ensimmäinen video, minne mulla on edes kalja kädessä. Ja mä en usko vieläkään. Voit tarkistaa videolta. Kuis pyyhkii. Kiitos, ihan hyvin. Rupes vittuileen, niin pitää tehdä uudestaan. Kuka vittuu? Toi on nuuskamuikko. Pitikö nää pyyhkiä? Homo! Toi oli muuten toi on piip! Homo! Oi vittu. No joo, ei se mitään. Piip! Ja perään chirp. Homo täällä alainen kyselee neuvoa. Että pitääkö pyyhkiä? Muumipeikko kävi paskalla ja pyyhki. Voi vittu, tää ajatuksen juoksu on taas niinku. No mä mietinkin, että meillä oli aika hiljasta tää aamupäivä. Joo, me täällä mietitään ihan omia stuntteja. Se on, kato, kun ei ajattele yhtään niinku. Se on tää, kun joku juttu vaan tulee ulos sun suusta, niin se vaan tulee ulos sun suusta. Sä et vaan voi sille mitään. Se on semmonen juttu. Joo, otetaan lisää kaljaa. Tästä tuntuu muuten mitään tästä tuntuu. Alkoholi ei oo ratkaisu muuta kuin kaikkiin ongelmiin. Kyllä huomaa, että on ollut maalinpölys. Mä ajattelin pysytellä täällä sivussa. Miksi? Piilossa. Kun mä oon saanut tarpeeksi näistä leikkaa liimaa leikeistä. Mä pidän huolta tästä nesteeseksi. Mulla vähän venähti tänään. Ja vähän myöhästyi. Eikö myöhästymisestä saa yleensä jonkun rangaistuksen? Joo. Sen takia mä en tee mitään. Jälki-istunto saunan lautailla. Joo, saa olla ensimmäinen klonkku. No niin, sekin. Onko se nyt justiin aloittamassa maalaamaan? Jos me käydään polttelemassa. Käykää polttelemaan. Ei kun mä ajattelin vaan, että kerkiää sitten kato, se on kuitenkin iso hetki tässä projektissa, kun lyödään ensimmäinen punainen viiva autoon. Oh. Näet säkin tälle päivään maalauksen aloittamisen. Niin. Harmi, että tuo tuli off-recordin. Ihan ansaittu kuitti. Kakkonen kuitto.
Mikä helvetin kakkonen? Nostetaan sinne päin niinku. Oisko siinä? Nyt on tuo hyvä näköistä. Aika raakasti saa vetää. Vai pitää? Vai saisko ne tuosta? Mitkä? Oi vittu. Mitä? Lujas on vittu. Eikö oo lohjannut mua? Eikö oo lohjannut Järpellä? Nyt oli lennokas. Ai vittu. Aivan. Lujas on vittu. Mä voin taas leikata siihen, kun Onko ne jotenkin... kamera kuvaa tuolla ja pihan kuuluu äänet. Tekstiksi laitettu tupakkapaikan keskustelu. Oh. Jerpe 26. Lujas on vittu. Tuolta oli aivan niinku keskellä ei mitään vai sellaisen niinku, just tuolla niinku tän päivän siinä, että no mitäs ilmoja pidellä. Lujas on vittu. Tuo jää lentäväksi lauseeksi. Me just puhuttiin tuossa, että näistä meidän tallipätkistä tehdä sellaisia vähän lyhennettyjä, sellaisia TikTok-pätkiä, mihin on näitä sketsihommia, näitä totta. tällaisia. Kirjoita siihenkin vielä. Lujas on vittu. Mä kaljakin jää tuohon käteen. Oh. Täällä on kylmä ja sisällä ei pysty hengittämään. Järpekö on kuskina tänään? En saatana. Lujas on vittu. Pitää ymmärtää, Järpellä on ollut vähän rankkaa. Lujas on vittu. Meidän maalari pökärityksi. Nykkösen. Pitääkö sitä mennä takaisin, kun tulee kylmä? Lujas on vittu. Lujas on vittu. Olipas kyllä aika lentävä lause. Ais. Paljonko on mennyt maalia? Vittu kun meni oikein kunnolla henkeä tuolla. Oh saatana. Niin paljonko on mennyt maaliin? Litra. Eli vielä on toinen litra. Järpen takkikin on ihan punainen. Onko? Pyhä päällä. Valoa vasten heijastaa, niin on ihan punaisena koko selkä. Eikä lähde. Järpellä on kato all in, se on kaikki tai ei mitään. Pyhät päällä hallille. Temadur. Saa sponsori. Meistä on akkuloppu. Sponssaa. Valtti, pikku kyssäri. Mitä tuolta tollanen niin S50 kansi tykkää maalista? Hyvä. Tulee liaskaa, jos on punaista. Missä sellainen on? No se on tuolla saatana hyllys aivan paljaa. Tää kumminkin koneista aina. Eli ei haittaa. Hyvä. Antaa soittaa. Antaa soittaa vai. Soitelkaa. Älkää mulle soitelkaa. Toi vielä. Räjättää tänne. DJI. Tajusin muuten just, että mä voin kuvata puhelimellakin pätkää. Totta. Ruokatauko. On tässä nyt jo tehty. Tällä voit zoomatakin. Voiko? Oho, jo valotus muuttuu saman tien. Sulla on 5 linssiä. Mulla on kaikki. Naapurinkin linssit. Sulla on kaikki. Kaikki löytyy. Järpellä ei oo kaikki. Lujas on. Lujas on. Pääsi tähän konveksiin ensin.
Saisikohan näistä jonkun mainoksen? Micro popcorn. Popcorn. Ei kun popcorn. Cockporn. No niin, se oli siinä. Popcorn. Näin tuu sponsori. Popcorn. No poliisien oma aikuisviihdesivusto. Popcorn time. Niin. Vittu meni maahan muuten. Otaks sä? Avaa suu täältä tulo. Monesti ihmiset käy heittelemässä sorsille pullaa, mutta mä oon niin köyhä, että sorsien pitäisi heittää mulle pullaa. Tuo. Tauko. Ranaatti heitti komppania! Komppania sä herätys! Kultainen ranaatinheitin komppania. Kultainen suihku. Jerpellä on vittu lujas ja sitten sen jälkeen on kultainen suihku. He. Jätkät, kuulitteko? Jerpe, mies, myytti ja legenda. Mennäänkö oikein maalaamoon? Tuota. Täällä on tämä meidän maalaus. On. Tällainen siitä tuli. Näin. Tää on niinku lopputulos. Ollaan tyytyväisiä. Ollaan. Tää on ehkä paras kohta, mikä tässä niinku tuli. Joo, se oli ihan pakko koittaa loppuhuvilla, että mitä tapahtuu, kun putsaa pohjaa, että kun vain maalaa. Ja mulla annettiin tehtäväksi vain suojata tuo listaa ja mä suojasin, mä toin sen takaisin. Niin. Sitten Valtti kysyi, että putsasitko sä tätä? No ja päästi menemään. Niin. Sinne meni, mutta se pitää vielä korjata. Kyllä tuo vähän meinaa olla pieni katko. Joo. Mutta sellainen. Kyllä tää väriyhdistelmä, tää oli pirun hyvä. Sen vähän mitä tuosta nyt näköö. Noilta valkoosta kaarteita ei niitä nyt oikein näe, mutta mitä nyt vähän voi jo ajatella. Niin, ai että tuli hyvä. Justiin sellainen mitä mä ajattelin. Mä oon niin iloinen nyt kun tää on maalattu. Ja tämäkin, no ei ihan maalattu. Vielä on vähän, mutta... Vähän jotakin vielä. No tuolla on vähän. Tää on nyt pääosin, mutta tää pitää pikkusen vielä maalata ja sitten tuolta. Tämä pitää maalata. Ei riittänyt se tosiaan kun se valkoinen loppu kesken. Ja niin ja siis sisältäkin pitää vielä maalata. Tämä on vielä, mutta sisältä se on puolet on maalattu. Valkoisella niin ne nyt pitää. Valtti meinasi ottaa tela ja pensseli käteen. Eikö? Valtti! Ja sitten täällä on nää levikkeet ja ovet. Ui kun meillä on ollut vittu reikä tuolla. Valtti, meillä on ollut reikä suojauksessa. Toivottavasti ei ole paljon mennyt maalia tonne sisällä. Sitten on muuten tämä, että kun nää oli reijät, että onkaan sinne mennyt paljon tota maalia. No eikä. Ja sitten nuosta tuli kyllä ihan hyvät. Pensseli korjaa loput. Ovet näyttää yhtäkkiä. Tuohon on nyt tulo toki vielä levike päälle, mutta pikku sutimista vielä. Mutta kyllä voi että. Kyllä tää on mukava nyt katsoa tätä. Niin kauan puhuttu maalaus on, voi sanoa, että valmis. Ja nyt kun saadaan vain nuo pikkujutut vielä maalattua, niin sitten alkaa kasaaminen oikein. Sitten pitää tilata osia ja sitten on myynti puhuttu jo raumalaasit, että ne tulee kans joku kerta, että otetaanhan oikein joka nurkkahan joku toveri, niin kyllä sitten rupeaa tapahtumaan. Nyt alkaa kova tosiaan osien tilailu ja siitä. Nyt me mennään saunaan. Ansaattu sauna. On tässä nyt kellon ympäri varmaan oltu jo melkein. Ei nyt ei oo kaukana enää. Ei oo kellon ympärystää vielä. Ei oo toisilla, ei.
Pitää välillä kato. Onko huomannut, sulla on tällainen spottivalo? Sometimes maybe good, sometimes maybe shit. Pakko antaa pikku kyssäri tosta levikkeestä, että mitä tuolla tapahtuu? Mihinkä? Kun sä oot täällä vittu muovien keskellä. Se on se mun maala. Ei siis se oli oikeesti, se oli tuota seinää vasten pystyssä, se näytti ihan hyvältä. Mulla on pari kysymystä. Miksi se on täällä? Se on piilossa. Miksi? Ei, Vaatii pienen vesihion. Katsotaan nyt kuinka paljon se on roskaakin. hiekka puhallussa. Jumala. Ei vittu. Hei, puhallu. hei. Nyt. Stop recording. Hei, nyt. Ei Mä voin sentään sanoa, että mä oon maalannut. Mä voin selittää. Let me tell you something. Ja seuraavassa on kuva, kun meikäläinen podcastaa pihalle täällä. Altti. Mitä? Mikä on tämä? Mitä? Sä? Vittu. Kato nyt. Hei, ihan hyvä. Ei huomaa mitään. Se on ihan hyvä. Kyllä kamerat huomaa yhtään mitään. Ei. Tässä voi taas tiivistää vai sillä, että meitä nyt on 3 tässä, että Valtti on nyt maalannut tämän näin, niin seuraava mihinkä mä oon puuttunut niin on ollut tuo puskuri ja sitten Lippiksen haki. Niin sitten tuon mihinkä taas Moilanen on koskenut. Hei, mut jos sä katot. Näytä nyt kameralle, kato. Tuomaksen kädenjälki. Valtin kädenjälki. Ja minun kädenjälki. Täällä näin. Joo. Niin. Joo. Niin. Ei nyt jää arvailujen varaa sitten. Niin. No, on niinku lähes täydellinen. Niin. Mitä nyt pientä kosmeettista vammaa täällä, mutta se on niinku... Se on lokarin vika. Niin, se on lokarin vika, ei minun vika. Ja se on lommoilla, kun Tuomas ajaa seinään kuitenkin. Piste. Asia on loppuun käsitelty. Nyt mä lähden vittuun tältä keilahallista. Lätsän voittaja tuli. Lätsän voittaja, no niin, onnittelu. Kiitos. Lippiksen voittaja. Onneksi olkoon. On muuten väärä käsi. Tai tiesitkö siitä? Et sä nyt vittu kättele vasemmalla kädellä. Lippiksen voittaja. Onneksi olkoon. On muuten Oikea. käsi. Budjetti on tämä tällä hetkellä. Tää ottaa narikkamaksua, kun Niin, porukka tulee. Että tässä on jo 2, 4, 6 euroa. on se kato. Mä en maksa mitään. Sponsori. Sponsorit ei maksa. Mä en siis oo sponsori. Jos ette vielä muistanut, niin perse on niin auki, että sieluun asti tuulee. Muistakaa se. Jos mulla olisi lompakko, niin mä voisin heittää sen tuohon lattialle ja näyttää, että miten seistään tyhjän päällä. Olisiko tämä niinku, alkaisiko tämä olla niinku tässä? Mennäänkö me saunahan jo? Seuraava kohta on, kun on jäsen on saunassa. Ei tuu. Tulee. Todellakin tulee. Otetaanko tähän sellainen pieni hetki? Kysytään Tuomakselta, mitä seuraavaksi? Kun nyt on se, viime videoissa on agendana ollut, että koska maalataan. Nyt on maalattu, asioita on tehty eteen, että saadaan maalattua. On menty eteen jataa. Niin nyt on hyvä hetki kysyä, Tuomas, mitä seuraavaksi? Mennään sauna. Oi vittu. Mä vähän avasin sitä, sori. Tää meni vähän niinku, sori mä vein tää sulta vähän, mä vähän niinku kerroin jo. Vittu. Mulle ei kerrottu. Ehkä johtuu siitä, että mä tulin 7 tuntia myöhemmin kuin kaikki muut. Oho, liikaa voimaa ei pysy sisällä. On se ensi jakso. Se on aika lailla, nyt on ensi jakso. Hei, ensi jakso. Wow! No niin, ja sitten kauhea vitu psykoosi, loppupsykoosi. Vittu sekin meni vittu. Nyt tullaan taas videota. Seuraavaan videoon. Tiedättekö muuten mitä? Seuraava auto on muuten pinkki. Semmonen Barbie girl pinkki. I'm a Barbie girl in my Barbie world. Life is plastic, it's fantastic. Ken tietää.
Parpi ei. Toivottavasti tää tuli videolla. Tuloo. Kaljat on loppu. Eipä ollutkaan, ne oli nostettu tuohon päälle. Problem solved. Tiedättekö muuten minkä takia Meksikossa ei pidetä ajo-opetusta ja seksuaaliopetusta samana päivänä? No. Pitää antaa aasin välillä levätä. Hyvä, saatiin hyviä tänne tollaan. Ei jumalauta! Oi vittu.